Joo, Vespa tässä taas, morjes. Käydään välillä nyt sitten politiikkaa läpi, vaikka en tykkää, mutta tässä on nyt tarkoitus paljastaa median valheita. Nyt kun oli tämä Trumpin ja Harriksen vaaliväittely ABC:llä, niin sehän oli täysin järjestetty. Että jos sitä katsoo ihan niin kuin objektiivisesti, neutraalisti, niin se huomaa, että ne haastattelijat oli siinä aika niin kuin asenteellisia Trumpia kohtaan, ja sitten Kamalalle annettiin niin kuin vapaat kädet tehdä mitä vaan tälleen. Okei, mutta joka tapauksessa sit oli sit isosti uutisoitu, että Trump on valehdellut joku 31 kertaa tai jotain, ja sitten, että Harris niin kuin valehteli vaan kerran. No, sieltä löytyy kyllä, jos lähtee tutkimaan, niin Harris valehteli ainakin 25 kertaa, ja ihan faktuaalisesti. Mä en tiedä, mitä Trumpista on väitetty, mä en ole käynyt sitä listaa läpi, että onko sit vaan numero, vai onko jotain faktoja, mitä me voidaan sit tarkistaa, että pitääkö ne paikkansa. Mutta mä käsittelen tässä yhtä nyt, mikä on ehkä eniten tullut esille tässä, milloin porukka on naurannut, kun olipas niin naurettava ja hassu, miten se voi olla niin hölmä ja tyhmä ja valehdella tämmöistä asiasta. Elikkä mennään katsomaan, ja mä räätän tässä sen, että mä, jos et katso koko videoa, niin mä sanon tässä vaiheessa nyt sen, että Trump ei valehdellut. Mä tuun todistaa sen tällä videolla, että Trump puhui totta, ja itse asiassa se väite, että Trump valehtelee, oli valhe. Ja tää pistää vaan epäilemään sitä, että kuinka moni niistä 31 väitetystä Trumpin valheesta onkin sitten totta. Niitä on ainakin useampi vielä lisää. Mä oon käynyt sen 25 Harrisin valheen listan, missä osaa niitä väitteitä, että on Trumpin väitty sanomaan näin, tai tää on näin, tai muuta, mutta sitten onkin selvä, Trump olikin oikeasti tälle. Mutta joo, käydään nyt, mulla aikaa vaan tähän yhteen. Mä voin käydä sitten, jos teitä kiinnostaa, niin ehkä käydä ehkä näitä enemmänkin läpi. Mutta tämä nyt eniten tuolla Twitterissä muun muassa sitten Rysky Riihiläinen ja muut sitten levittää disinformaatioon. Niin tämä muun muassa siellä sitten, se on vaan niin kuin valitettavasti kertoo taas se, miten media on hyvin puolueellinen ja valheellinen. Ja levittelee disinformaatioon ja sitten itse niin kuin luulee olemassa joku lähde, mutta sitten kun lähtee tutkimaan asiaa, niin selviää, että ei ole taaskaan tehty journalistisia tehtäviä, että he itse valehtelee. Mennään suoraan sitten vaan tänne näytön puolelle, mä näytän täältä sitten. Alright. Eli tämä lähti tästä, kun Trump oli sanonut, että haitilaiset on siellä Springfieldissä, eli sama niminen kuin on se siinä Simpsoneissa se alue, niin on Amerikassa semmoinen alue kuin Springfield, ja sinnehän tuotiin Harriksen aikana nyt, on tuotu 10 000 pakolaisia muun muassa Haitista, tai 10 000 Haitista, ja siellä on sitten moni on raportoinut paikallisista, että siellä on oikeasti ongelmia. Mä tuun näyttää niitä, että siellä oikeasti on ongelmia, ei ole siellä, että hei, Trumpi vaan selittää. Mutta tässä oli tämä väite, eli tämä nyt on Iltalehti, no Iltalehti on suurinta roskaa, mitä voi löytyä, ne ihmekkäät, ne ei ole tutkinut näitä taustoja, vaan ne kertoo suoraan, mitä joku ABC tai joku muu media jossain Amerikoissa kertoo ilman, että ne on oikeasti lähtenyt tutkimaan asiaa. Mutta tutkitaan me ainakin yhdessä tarkemmin sitten. Mutta tästä lähti. Eli Trump oli sanonut, he syövät kissat. Katsotaan tämä klippi. Field. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating... Huomaatteko tästä jo? Eli itse asiassa Iltalehti valehtelee tässä otsikossa jo. Tuossa mainittiin jo koireita kissat. He syövät kissat. Eli tässähän voisi, niin kuin, että okei, Trumpin väite, he syövät kissat, ja sitten me lähdetään, ei ole syöty kissoja. Kun Trump sanoi, että syö koirat ja kissat ja hanhet siellä. Niin mitä sitten onkin, jos ruvetaankin tutkia vaan yhtä väitettä tätä näin, ja sitten ei ole kissoja, ei löydy mistään. Sitten sieltä löytyy kuolleet koiria ja hanhia, mutta ne siirtää sivuun. Tämä on heti jo tälleen, mutta mennään nyt, katsotaan tämä koko juttu nyt läpi ennen kuin mä höpisin sen enempää. In Springfield... They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating the pets of the people that live there. And this is what's happening. Joo, lemmikestä puhuttiin. Ja sitten siellä oli tosiaan niitä hanhia muun muassa syöty. Mutta mä näytän niitä myös. In our country. And it's a shame. You've heard. You talk about extreme. You know, this is, I think, one of the reasons why in this election I actually have the endorsement of 200 Republicans who have formerly worked with President Bush, Mitt Romney, and John McCain, including the endorsement of former Vice President Dick Cheney and Congress member Liz Cheney.
Toi ei ole kauhean hyvä saavutus, jos Dick Cheney on, kannattaa Harrista. Siis hän olisi suoraan voinut sanoa, että hei, meitä sillä on sotarikollinen täällä kannattamassa minua. Dick Cheney on yksi pahimpia vampyyrejä, se taustat ei kestä mitään päivävaloa, että se olisi yksi, mikä pitäisi kyllä laittaa linnan kanssa. Mutta nämä on kaikki rikolliset on samaa porukkaa. His former Secretary of Defense has said that Trump, in fact, the American people are not being addressed. Okei, toi loppu oli tavasti diipadapaa, mutta ja sitten täällä tässä näkyy tämä, miten ne heti sitten kumos siellä nämä haastattelijat, että ne niinku hyökkäsi Trumpia, että se oli niinku 3-1 käytännössä. Ja 2 haastattelijaa ja sitten Kamala Harris vs. Trump, mutta Trump hoiti hyvin, musta hyvin, se oli hauska haastattelu, mutta se oli kyllä aika vaikeasti katsottavaa myös, mutta tässä on tämä, että he hyökkäsivät heti tässäkin vastaan. ABC News did reach out to the city manager there. He told us there have been no credible reports of specific claims of pets being harmed, injured or abused by individuals within the immigrant community. Well, I've seen people on television. Let me just say here, this is the people on television say my dog was taken and used for food. So maybe he said that and maybe that's a good thing to say for a city manager. Eli tässä ABC jo kielsi sen, ja Trump sanoi, että hän on nähnyt uutisissa tämän. Niin he oli soittaneet jollekin city managerille siellä, ja se joku virastotyyppi ei sitten ollut tiennyt mistään mitään. Niin mun mielestä se ei olekaan hyvä lähde, mutta mennään katsoa. No tässä on yksi kuva. Tämä on väitetysti sieltä alueelta. Ja tässä nyt ainakin sopii siihen haitilaiseen niin kuin profiiliin. Ja siinä on, nyt on hanhi. Että ainakin jossain Amerikassa on syöty hanhi. Joku voi sitten sanoa, että hei, onko tämä nyt haitista vai ei? No mä en nyt rupea, mulla ei ole niin hyviä näitä salapoliisitaitoja kuin tällä, mikä se YouTube-tajan nimi on se kun tekee niitä, se seuraa, jostain kuvasta pystyy selvittämään paika. Niin se varmaan pystyisi tästä jotenkin, jos olisi vähän isompi kuva, niin rekkarista jostain eri muodosta. Okei, täällä on tämän lajista ruohoa, näin kuivaa, okei, se lämpötilan perusteella sopii tonne. Mutta tästä mä en ole ollut varma, mutta tämä väitetysti on sieltä. Mutta tämä on vaan niin sanottu aihetuodiste, tai miksi näitä kutsutaan, nyt mä en muista enää, mutta kuitenkin niin tämä viittaa, että jossain ainakin syödään hanhia, mutta tämä ei ole todiste vielä sinne alueelle, koska ainakaan mä en pysty varmasti sanoa tästä, mutta tutkitaan lisää. No tässä on nyt suoraan sitten, mitä poliisi itse, poliisin bodycamista kuvattua materiaalia, tämä on sieltä Springfieldistä. Tästä on ihan uutisjuttukin ollut. What did you do? Why'd you kill the cat? Smile for me. Smile, what did you do? Go like this. Did you eat that cat? Did you eat it? No, why'd you kill it? Did you guys see all this? No, we pulled up and she was just laying there with him. Did you see her eating it? Eating it. She was eating it? Yeah, she was. You call the Humane Society, see if they'll come pick this cat up. It's deceased. No niin, eli siinä on, poliisit on löytänyt kuolleen kissan, ja toi nainen on tappanut sen, ja silminnäkijät kertoo, että hän söi sitä. Ja poliisit oli saanut raportteja ilmeisesti siitä, kun he osasivat kysyä jo keisistä, että mikä homma, että söitkö sitä, ja otti hampaista kuvia ja muuta, niin siinä oli epäilys jo siitä, ja silminnäkijät jo kertoi, että näin on tapahtunut. Eli Iltalehden valhe on debunkattu, Trump oli oikeassa, tai näin yksinkertaista, mutta näitä on lisää. Tässä paikallinen nainen on itkeä, kun oikeasti hänen koirallaan on jotain tehty. Tuossa nyt on, okei, siinä oli kissa jo pelkästään. Okei, pelkästään tämä Trumpi, tai pelkästään tämä he söivät kissa. Vaikka Trumpin väite oli kissat, koirat, lemmikit. Mutta toi oli jo siinä. Eli hanhista nyt on jonkinlaista ehkä sieltä päin. Luultavasti on. Mä en usko, että no, joku saattaisi muuten vaan laittaa kuva ja väittää, että se on. Mutta tämä oli ainakin sieltä alueella. Tästä on joku uutisjuttu, mutta mä en nyt kaivele sitä. Mutta tuossa oli silminnäkijät todistanut sen suoraan poliisille bodycamista. Ja tässä on paikallinen nainen kertoo lisää. You don't fucking say it, bro. Like everyone on TikTok, on Facebook, making these jokes, like everything's fucking funny. Like imagine you being homeless for a whole fucking year for no fucking reason. Like what the fuck? This shit is not fun. This shit is not cool, bro. They really out here decapitating animals and y'all are making jokes out of it. Imagine if you went outside and you saw your dog's head decapitated on the fucking ground. Like, are you, dude, why are y'all thinking this shit's a joke? It's not a joke.
I don't feel comfortable walking anywhere. Like, what the fuck? I should be able to feel safe in my own city. Everybody's fucking homeless out here. Ain't shit but fucking scary ass Haitians just lurking and creeping and shit. Y'all thinking this shit's motherfucking funny? I keep making this shit up. It's not made up, bro. Eli hän kertoi siinä, että miettikää, kun teidän koirapaa olisi irrotettu tuolla kadulla, niin, ja hän itkee selvästi on huolissaan sitä, että tuolla oikeasti kadulla tapahtuu asioita, ja että hän ei vaan keksi näitä juttuja, ja porukka vaan heittää sitä läppää. Eli tämä on niin kuin todellinen juttu tämä, siellä niin kuin tapahtuu. Täällä on silmin näkee useampia. Do Haitians eat cat? Yes, they do. And I was born in Haiti, but I was raised in America, but I have friends and family that were born and raised in Haiti, and they tell me stories of either them themselves. Mä pahoittelen, että nämä klipit on eri äänitaajuuksia, että joudutte sitten koneelta ehkä nostaa tai laskea volumea tai jotain jossain vaiheessa, mutta hän sanoi, että hän ei ole syntynyt Haitilla, mutta hän, mites tämä meni? Do Haitians eat cat? Yes, they do. And I was born in Haiti, but I was raised in America, but I have friends and family that were born. Ei, kun hän on syntynyt Haitissa, mutta on kasvatettu Amerikoissa, eli hän on sieltä päin ja on tosiaan on migraatoitunut tuonne sitten, mä en muista mikä se... Sanon, että suomeksi on, mutta kuitenkin. And raising Haiti, and they tell me stories of either them themselves eating the cat or them normal people that do eat cat out there. So it's not weird or uncommon for them to be doing it in Ohio because they came from a war-torn country and they haven't actually acclimated to the society yet. So of course you gotta keep their same habit that they're doing over there. As a Haitian, I'm still against illegal immigration. But if y'all really wanted to help, y'all could have, instead of letting Hillary Clinton run a foundation to help them out, we could have done something better than that. That was just my opinion. Okay, eli hän kertoo, että siellä kulttuurissa siellä syödään kyllä kissoja. Eli hän kertoo siitä, että se on se kuuluisen kulttuuri. Tässä on jo jostain sijaan päästä nyt raportti. There's been a lot of allegations of animals going missing, you know, ducks being basically taken. Yes, sir. There's pictures of that too. Can you speak on that? Have you ever seen that in person? I did see a pig's head laying down in Snyder Park. You saw a pig's head? A pig's head. Like it had been cut off? Or? Yes, sir. Wow. Okay. Yes. Yeah, that's, you don't really see that every day, do you? No, you don't. It was kind of surprising. Wow. But then our city wants to pass it off as cult stuff. As cult stuff? Yeah. Do you think that has anything to do with, you know, like the connections with voodoo that Haitians commonly have? I mean, in Haiti, well, it's a very commonly practiced thing. I'm sorry. There's actually been a couple people that I know that have been told that they were going to be cursed by voodoo. By Haitians? By Haitians. So that actually is a real thing. Eli siellä on, puhutaan nyt haitilaisista kiroksista, että ne tekee vuuduta. Siellä on sijapää, muun muassa hän on itse henkilökohtaisesti nähnyt irrotettu sijanpää. Ja että hänen kavereita, jota on kirottu sitten kuulema. Here. Yes. And then practicing voodoo with animals, yes. Pig's head. Yeah. Wow. Okay. That's you don't hear that every day. That's crazy. How long have you been a resident of Springfield, Ohio? My entire 58 years. Your entire 58 years? Yes, sir. You look at tästä tuli vielä varmistus, että on sieltä Springfieldistä ohiosta ja hän on asunut siellä pitkä aikaa. Over 20, okay. So, thanks. How would you describe what's going on here in Springfield? What are your concerns? What brings you out to City Hall today? My concerns are security, mostly for the women in this town, the young girls. I've been accosted. Eli hän on kokoutumassa sinne City Hallille, koska kyse on hän sanoi, että kyse on turvallisuudesta. Ne on tosiaan huolissaan siellä, ne on siellä sinne mennyt sitten puhumaan näistä asioista. Eli tämä on niinku ihan faktapohjaista asiaa, siellä on ihmiset niinku huolissaan ja siellä on ihan virallisia puheita pidetty siellä City Hallilla, eli mikä se nyt on, onko se kongressitalo, miksi sitä, ei se kongressitalo ole, mutta kaupungintalo varmaan sitten suomeksikin, joo. I've been groped, I've been followed. I don't leave my house unless I'm armed and have my pit bull. And I couldn't bring them down here, but luckily I knew there was a bunch of people. The education system, it's terrible. And we've got adults going to school at the high school. Can you there explain that There were fights a little bit? The first day. There are adult, I'm sorry, illegals. They're from 19 to 23 years old going to our high school. That's a little unusual. I don't think I've ever heard that before. My 10-year-old granddaughter has a 16-year-old in her class. Wow.
Yeah. Does that raise safety concerns for you? It raises many safety concerns for me. And like I said, all the women and females in Springfield, I don't care how old you are. Obviously, I'm 58 and I've been accosted. Can you explain kind of what happened in that situation? Well, I have lived on the south end of Springfield my whole entire life. It is the majority of the population is black. I've never had any problems. I was at a store a few days ago on South Limestone Street. I was attacked. I was called racist because I'm white. That was their reasoning, because I'm white. Ja hän puhuu siitä, että hän tosiaan kauan asunut tuolla ja suurin osa väestöstä on mustia tai niin kuin tummia. Ja ei ole mitään ongelmia koskaan ollut niiden kanssa. Että nyt on lähiaikana vasta alkanut tulee näitä ongelmia. Ja häntä haukuttiin sitten jossain kaupassa tai jossain niin rasistiksi, vaan sen takia, että hän on valkoinen. Eli nyt on tämä valitettavasti noussut, tämä valkosviha on tullut todella pahaksi, että valkoiset on jotenkin syntymästään pahoja ja rasisteja vaan oman värinsä takia. Niin sehän on rasistista se että niinku syytetään ihmisiä ihonvärin perusteella. Mutta tämä on pitempi klippi, mä en nyt näytä tätä, mutta tämä varmaan löytyy, jos haette Taylor USA jotain, ja, niin ehkä näillä on joku kanava jossain, mutta tämä oli Twitteristä tämä klippi, niin mä oon ladannut sen sieltä, mä en osaa tästä sanoa sen enempää. Tämä oli tosiaan sieltä alueelta. Ja tässä on kans joku sitten Real Americans Voice. Tämä on joku varmaan pienempi uutiskanava tai paikallinen kanava tai jotain. Katsotaan sitä. Had over 100 cats in it with the Haitians. They said they was eating them. Actually? Yeah. Not fake news. Not fake news. So a van was collecting cats and Hattin joku keräs kissoja ja söi. Katsotaan vielä alusta. Eli hän sanoi, että se ei ollut fake news. Eli tämäkin on nyt, niin todistetaan nyt niin paljon, että mä en ymmärrä, miten joku pystyy pokkana feissinä. Varsinkin uutistoimistot, iltalehdet ja muut, niin Suomessa toistaa vielä sama valhetta. Mä veikkaan, että niillä on aika moni on ilmoittanut asiasta, koska tulee korjaava uutinen, odotellaan, koska Riihiläinen myöntää, että se on väärässä ja valehtelee. Että pitäisi olla sen verran bolsseja, että voisi niin kuin tehdä korjaava jutu sitten, että okei, no se olikin se Trumpin puhe olikin taas totta. Eikä ole eka kertaa, kun Trumpi on väitetty valehtelua jostain, sitten on selvennyt, että joo, no, se olikin oikeassa. Muun muassa ivermektiini toimii. Had over 100 cats in it with the Haitians. They said they was eating them. Actually? Yeah. Not fake news. Not fake news. So a van was collecting cats and eating them. I watched it happen, yeah. Watched them get pulled over with the cats and admit to the police that they was eating them. You're not joshing with me. No, I'm almost 50. Hän näki, että niitä kissoja oli kerätty ja syöty ja ne oli myöntänyt poliisille, että ne on syönyt kissoja. Years old, buddy. I don't, no. You don't mess around. No. So there you have it. They fact-checked him on that because of some letters that they got somewhere from a city manager saying, well, we don't believe that's true. Do you think the city manager is going to go out and say, well, that's what's happening? Here's who is saying it. Niin siellä joku pormestari tai joku ei myönnä sitä asiaa, että siellä tapahtuu, vaikka näitä raportteja selvästi on. Ja täällä on sitten ilmeisesti sieltä City Commission Meeting, eli sieltä City Hallilta sieltä sitten ilmeisesti sieltä sitten on näitä puheita. Odd that like a guy like me has to come out from doing what I do on a daily basis to have fun, because I see what's going on in these streets, and I see you guys just sitting up there in them comfy chairs and suits, and like, and I'm getting out here every day, and I'm broadcasting this, and you guys are just sitting up there in suits or something. Like, I really challenge you guys to get out here and do something. These Haitians are running into trash cans. They're running into buildings. They're running into, they flipping cars in the middle of the street. Tästä oli videoita, mä en nyt näytä tässä niitä, mutta oli semmoisia klippejä, missä auto palaa jossain kadulla ja silleen, että sitten oli toinen, missä oli törmätty joku auto johonkin lyhtypylväiseen tällaisia. Eli mä en tiedä, onko se niinku ajotaidottomia vai mikä se keissi on, mutta siellä on, niinku, on selvästi niinku hurjasteltu ajettu autoja paskaksi ja tällaista. Et siellä on niinku pelkästään tätä eläinten syöntiä, että siellä on niinku sekaisin koko alue. I don't know how like y'all can be comfortable with this. Like, I don't know like who's getting paid from it? I honestly feel like someone's getting paid from it in the background. Ja hänelle se vaikuttaa siltä, että jollekin maksetaan nyt, että porukka on vaan hiljaa. Kaupunki ei tee mitään asialla, asiasta ollaan vaan hiljaa, niin se munkin korvaan se kuulostaa korruptiolta. They dropping, you got
a bunch of people on a bus getting dropped off at a gas station to come down here. I know a single mom that FaceTimed me tonight, FaceTimed me this morning at the welfare office that really needs something. And it's nothing but immigrants over there. And I don't even want to seem like I'm coming down on the immigrants, because it's the people that's bringing them down here. Because wherever they're at, that's what they're used to, bro. They're in the park grabbing up ducks by their neck and cutting their head off and walking off with them and eating them like... No, tässäkin hän kertoo tavaksista, että on oikeasti sieltä on viety ankkoja tai hanhia tai jotain ne kurkusta kiinni ja sitten niitä on syöty sitten. Y'all get the Highway State Patrol down here every week, and then y'all get like a task force for the Highway State Patrol, and they look for guns and they look for dope and this and that and the fourth. That same people that y'all got riding up and down Limestone doing U-turns, pulling people over for blinkers and pulling people over for going left to center and a couple miles over, y'all can take them same people, the Highway State Patrol, and you can take them in every single one of their silver Chargers and Dodge Durangos, and y'all can take them to Sunset, and y'all can park them right over there, and y'all can teach people how to drive, since the Highway State Patrol knows so much about traffic laws and know what to do in traffic. They need to, y'all pay them, they can go over there and teach these Haitians how to drive, because I'm getting... Tässä sanotaan, että ne liikennevalvojat pitäisi nyt laittaa oikeaan alueelle valvomaan liikennettä, opettaa haitilaisia ajamaan. All right, katsotaan sisään sitten. Listen, I am not Haitian, but I am from the Caribbean. The Haitian immigrants are indeed eating animals. Let me tell you something about these people. Not only are they harvesting cats for food, but also for witchcraft purposes, voodoo purposes. Understand this, if you don't want to take my word for it, go out there, meet a Haitian. Eli hän sanoi, että ne kerää kissoja ja muita, eli noit uteen ja voodoo tarkoitukseen, ja hän sanoi, että menkää itse sinne alueelle ja selvittäkää, no se haitilaiskulttuurin kuuluu se voodoo, eli se, että jos ne jatkaa sitä kulttuuriaan tuolla, niin sehän johtaa juuri tämmöisiin ongelmiin sitten. Talk to them about it. This is not something they aren't proud of. It's their culture. They eat these animals and they use the blood and bones of these animals for voodoo and... Eli ne syö näitä kissoja ja sitten vertoja luita käytetään niihin voodoo-tarkoituksiin. Witchcraft purposes. This is not a joke. The fact that they are here illegally, Kamala did say she gave them a temporary protection, over 100,000 of them. Eli 100,000 haitilaista on siellä laittomasti. Eli puhutaan laittomista maahanmuuttajista. Ja se, kun tästä mainitsin, niin jollain tulee heti sen jokin rasistifiilis siitä, mutta me puhutaan ihmistä, jotka tulee rajan yli, niillä ei ole passia. Ne tulee laittomasti raja yli, ne ei hanki kansalaisuutta ja muuta. Ja sitten ne jää sinne aiheuttaa ongelmia. Mä ymmärrän se, että jos ei ole kansalaisuutta ja muuta, sitten ei saa vaikka Suomesta ei saisi niinku työttömyysturvaa, muuta ei saisi, koska sulle ei ole henkilöturvatunnusta ja muuta. Niin sitten sä varmaan ainut mahdollisuus on olla kadulla, mutta käsittääkseni kyllä jos Kela menee, niin ne antaa suoraan sieltä käteistä. Käteistä tai jonkun kortin, mitä voi käyttää tämmöisissä tapauksissa. Mä olen muun muassa mennyt noille kerjäläisille juttelemaan siitä asiasta ja kysyä, että hei, tiedät, do you know Kela, do you know Sossu? Niin ei ole tuntunut tietävän, mutta en tiedä. Sitäkin myös tehdään, että nehän kerää sitä niin kuin järjestelmällisesti rahaa ja sitten ne viedään sinne sille kulttuurille ja lähetetään ehkä omaa maahan ja muuta. Romanithan tekee sitä muun muassa. Ja sitten jotkut romanit, siis romanian kerjäläiset tekee sitä, ne kerää, ei kaikki romanit tietenkään. Ja niin, mitäs tää puhuisi vielä? But here's the thing. For good luck purposes, they will harvest cats. They will use the blood and the bone of these cats. They consume these things because they believe it brings good luck and good juju. This is not a joke. It's a fact. This is their... No niin, tämä on niiden kulttuuri, se on fakta taas, miten he toimii. Ja hän kertoi, hän on myös sieltä alueelta paikallinen. Hän saa alussa, että menkää itse sinne alueelle katsomaan, mikä homman nimi.
Ja tässä on sitten myös, hän on, tässä on, kuunnellaan nyt sitä ääni, mikä on haitilaisen näkökulma tähän asiaan. Eli hän on sieltä Haitista alun perin ja on asunut aikaisemmin täällä Amerikoissa jo pitempään. Eli hän ei ole tätä uutta ryhmää, mikä sinne nyt on tullut, mutta hän on kuitenkin tätä sama sarja, tai ainakin Haitin verinen. Oliko hänen isä sieltä tai jotain? Katsotaan sitä tarkemmin. My father immigrated from Haiti to the United States. Joo, eli se oli näin, että hänen isä on tullut sitten Haitista, ja ilmeisesti hänet on sitten tehty sitten täällä Amerikoissa, eli hänellä on tämä haitilaisveri, ja hän tietää nämä haitikulttuurit. In the late 60s, as a teenager, and I want to talk about these recent comments about the Haitians in Springfield, Ohio. First, I want to say, my father and I are now estranged, but I did know him in my very, very young years, and when he immigrated, he was one person, and they weren't sending, you know, thousands of Haitians in one area. He wasn't eating people's pets, and he didn't practice voodoo. But he did say that most of the island, the majority of the island, does practice voodoo. The reason they eat cats is for two reasons. Number one is survival. This is the poorest country in the Western Hemisphere. You can't just go to a food bank like you can here, or just go to McDonald's and get some free or cheap food. Unless, of course, there's a Christian missionary there. People in the United States have a really hard time. Eli hän kertoo sitä, että se on niinku köyhimpiä maita tai alueita se Haiti, niin siellä ei vaan pääse niinku ruokakauppaa. Niin sun täytyy ottaa sit sieltä kadulta tai jostain mettästä niin eläin sitten. Se on vähän niinku urbaania metsästämistä sitten käytännössä, että sit käy kissat ja koirat ja niin edespäin, koska ei ole mitään muuta. Se on niinku pakko. Mutta se, että sitten Amerikoissa saisi niitä ruokakuponkeja ja muita kyllä varmaan, että jos sitä ei ole osattu hoitaa, että niille saa niinku perusruokaa, niin mä en ymmärrä, mikä siellä on mennyt pieleen. Et se on tämä Kamala Harriksen, niinku, heidän hallituksen ongelma sitten siellä. Eli hän näistä asioista on päättänyt, ja Trump ei olisi ottanut noin paljon niinku porukkaa tietylle alueelle, ainakaan. Se olisi jakanut ehkä ne eri alueille ja kouluttanut niitä paremmin ja muuta. Olisi antanut ruokakuponkit käteen ja muuta varmaan. Tämä on mun näkökulma ainakin se, mitä Trump olisi hoitanut asia. I'm imagining that type of thing, but it is true. Second, they do animal sacrifices for their religion, voodoo. They make these animal sacrifices to these gods for different reasons. You can do your own research on this. Do I think voodoo is a demonic religion? Yes, I do. That doesn't mean... Obviously, that doesn't mean that you hate these people. These people need prayer. But you can't just take over all these people from another country and expect it to work. Not to mention, it doesn't fix the problems. Hän sanoikin sitä, että sä voi ottaa vaan niin kuin yhdestä kulttuurista niin kuin porukkaa laumoittaa johonkin yhteen paikkaan ja odottaa, että se vaan automaattisesti toimii. Totta kai se luo ongelmia. Tämä on se globaali juttu, mistä ollaan puhuttu. Me tiedetään, mitä Ruotsissa kävi, ja tätä ollaan porukat on varoitellut kauan siitä, mitä Suomessa tulee käymään. Ja se on ihan looginen se juttu. Eli jos saatat paljon porukkaa eri kulttuurissa, millä on erilaiset tavat, esimerkiksi, että naisen pitää purkaa, ja jos se esimerkiksi se katsoo miestä silmiin, niin se sen saa niin kuin hakata. Niin eihän semmoisesta, eihän se niin kuin toimi täällä Suomessa. Ja se luo niitä ongelmia täällä, eli pitäisi niin kuin, sen takia meidän pitäisi, ja se ei ole rasismia puhua myöskään tästä, vaan me puhutaan niin kuin Suomen turvallisuudesta. Eli siitä, että tänne voidaan ottaa porukkaa, mutta missä määrin me otetaan, mistä me otetaan ja niin edespäin. Ja että tutkitaanko taustat, onko rikollisia ja muita. Eli se on niin kuin tärkeää, ja on turha olettaa, että tulee tapahtua mitään työperäistä maahanmuuttoa. Eli työllisyys ei ole kasvanut siinä suhteessa, mitä on otettu ulkomailta porukkaa, vaan niistä suurin osa tulee tänne työttömäksi sitten. Ja jos ne vaikka perustaisi joku oma firma ja muuta, niin sitten ne saa starttirahaa ja muuta siinä vähän aikaa. Ja sitten katsotaan, toimiiko homma, mutta tämä on todella vaikea. Niin kuin edes suomalaisille ei riitä työpaikat. Meillä on enemmän työttömiä kuin on työpaikkoja, niin eihän se toimi. Ja sitten otetaan lisää vielä porukkaa, niin miten ne työpaikat voi täyttyä? That country. And there's more people left in Haiti that we can bring over. It's not racist to acknowledge that this is a problem. It's not. No niin, hän itse puhuu myös sitä, että hän ei ole rasistia, että ymmärtää tämän ongelman. Ja hän on itse tumma ja itse haitilainen. Eli jos joku väittää, että se on rasistista, niin itse asiassa silloin tämä se henkilö on rasisti.
koska hän on silloin rasisti tätä haitilaista kohtaan. Racist to talk about these things that are happening. This is not just white Americans saying, this is black Americans. You can look at the people in Springfield, Ohio. Jep, siinä oli se musta tyyppi, mikä siellä oli täällä jo jossain no täällä oli useampi tumma, mikä puhuu siitä, ja sitten oli tämä myös täällä kokouksessa, niin kertoi tästä. Se on selvästi ongelma siellä, ja tämä ei ole mikään rasismijuttu, vaan täällä on tummat ja haitilaiset, ja tässä oli myös sitten joku näistä oli haitilainen myös sitten. Tämä olikohan tämä? No kuitenkin joo. Eli tämä on selvästi ongelma, mutta sitten katsotaan, mitä vasemmista sanoo tästä. Mä oletin tämän ihmisen poliittisen suuntauksen, mutta sen puheesta voi olettaa lisää, mutta katsotaan. Koska mä oon katsellut tämän koko jutun, niin mä oletin siitä, että hän olisi demokraatti. Mä en muista, sanoiko hän itse tässä, mutta mä oletin siinä. Oletin ainakin, että hän on demokraatti ja Kamalan kannattaja, mutta katsotaan, mitä mieltä hän on asiasta, kun hän on tehnyt fakta-tsekkauksen. Hän ei vaan suoraan uskonut mediaan, vaan hän päätti itse lähteä tutkimaan asioita. Tämä on se, mitä pitäisi jokaisen tehdä nyt tässä ajassa enemmän. Eli tutkia, eikä vaan uskoa valtamedian valheisiin. Oh my god! Oh my god! Tämä on niin hauska tämä persona tällä jälkeen. Tämä hetero-oletettu on niin hauska tyyppi. Tämä on mulle homo-oletettu, koska tämä on niin stereotyyppinen homo tämä toiminta, mitä tämä toimii tässä. Eli jos tämmöinen hahmo olisi South Parkissa, pitäisi heti poistaa. Koska apuhan poistettiin sen takia, että se oli stereotyyppisesti intialainen. No mitä tarkoittaa stereotyyppisesti intialainen? No vaikuttaa siltä, miltä intialaiset vaikuttaa yleisesti. Eli mitä rasismia siinä on? Ei stereotypia ole rasismia. Oh my god! I thought it was a joke. I really did. I thought it was a fucking joke that people were out here just eating ducks and swans and birds and shit and cats and dogs. Ew. I said that's no dirt. You didn't hear about that? Yeah, it's in Ohio where I'm from. Fucking weirdo. I thought this was a joke, you guys. Toi sanoi, että se on Ohiosta, missä hän on. Eli se on se Ohio Springfield, se alue. Joo. I said that's no dirt. You didn't hear about that? Yeah, it's in Ohio, where I'm from. Fucking weirdo. I thought this was a joke, you guys. Where the fuck is PETA? Why aren't they mad about this? Because you know what? You guys get mad over leather belts. So why is this? You know what? This is Kamala's fault, 100%. And Joey and his friends and the whole Teletubby gang. Toi sanoi hyvin tuossa, että heidän piirissä, niin tämä on nyt missä on Peter nyt ja niin edespäin. Mä en tiedä, ketä Peteri hän nyt viittaa tässä, mutta kuitenkin, että porukka suuttuu jostain nahkavöistä ja muista, että okei, on väärävärinen vyö tai muuta. Ja sitten tämä on Kamala ja Joeyn ja muiden syydytten tämä. Eli jopa demokraatti oletettu, homo oletettukin myöntää tämän. No jos joku väittää, että on hetero, niin mä voin lyödä 10 000 vetoa, että ei ole. You guys get mad over leather belts. So why is this you know what? This is Kamala's fault, 100%. And Joey and his friends and the whole Teletubby gang, okay? Tonight's gonna be very interesting. I'm excited to watch it. I hope that y'all hide your cats, hide your dogs, because they're eating everybody out here. Okay? Yeah, yeah. Jopa hän myös asia. Eli tässä Trumpia nyt syytettiin näistä valheista, niin
valitettavasti näistä valheista, mitä Trumpia on syytetty, niin ne on itse asiassa ne valehtelyksi väittäminen itse asiassa on noissa tilanteissa valhe, koska tuossakin kävi ilmi, että Trump oli oikeassa. Ja tässä on nyt useampi asia, mikä tässä on sitten selvitetty ja faktat tsekattu, että olikin niin, että Kamala valehteli. Ja tässä on vaan muutama niistä, ainakin yli 25 on se lista, semmoinen lista on tehty, mulla on se tallessa, ja mä faktatsekkasin sen, siellä on, perustuu faktoihin ja uutisartikkeleihin ne. Eli Kamala on valehdellut ainakin 25 kertaa. Voidaan käydä se läpi, jos teitä kiinnostaa, niin vaikka seuraavalla videolla, mutta katsotaan tämä nyt aluksi. He will sign a national abortion ban. It's a lie. I'm not signing a ban, and there's no reason to sign a ban. Understand, in his Project 2025, there would be a national abortion, a monitor. What she says is an absolute lie. There is no state in this country where it is legal to kill a... Trump ei ole missään 2025-projektissa. Se on joku salaliittoteoria. Näin on ainakin väitetty, mutta Trump on itse ainakin kieltänyt sen, ja sitten 2025-projektin kaikki tyypit on siellä kertonut myös, että Trump ei ole millään tavalla mukana siinä. Eli se on sit, ei ole mitään verifioitavaa faktaa, että Trump olisi siinä mukana. Ilmeisesti Kamala tietää sitä jotain paremmin kuin Trump ja sen 2025-projektin johtajat. Se on jossain hyvissä salaliittoteorioissa näkyy sitten. What she says is an absolute lie. There is no state in this country where it is legal to kill a baby after it's born. Nowhere in America is a woman... Tuosta mä voisin näyttää sen kuvan eri osavaltioista. Siellä on tosiaan eri säännöksiä. Jossain saa ensimmäisen 2 kuukauden aikana, jossain saa vielä 3 ja 4. Jossain muutamissa osavaltioissa ei ollut mitään rajaa siinä, koska sä saat tappaa vauva. Ja sitten on myös sitten kierrottu raportteja, että oikeasti siellä on kysytty sitten äidiltä syntymien jälkeen, että mikä tilanne on, että niin kuin haluaisi. Eli mahdollista on jopa sitten tehdä abortti sen jälkeen, kun lapsi on jopa syntynyt. Eli on semmoisia osavaltioita. Ja Trump ei ole kieltämässä sitä synnytysoikeutta naisilta, vaan se, että ne vois nimenomaan sitten aluekohtaisesti päättää, mutta se, että se, ettei saisi niinku tehdä sen syytymän jälkeen sitä muuta, niin se oli se juttu siinä, mitä Trump ei ole takaa. Woman carrying a pregnancy to term and asking for an abortion. The infant would be delivered. The infant would be kept comfortable. The infant would be resuscitated if that's what the mother and the family desired. Eli tässä tämä puhuu just siitä. Eli syntymän jälkeen on voitu sitten vetää henki pois. Se on siltä äilistä tuntunut. And then a discussion would ensue between the physicians and the mothers. Donald Trump, the candidate, has said in this election there will be a bloodbath if this and the outcome of this election is not to his liking. It was a different term and it was a... Joo, tämä on niin kuin verilöyly. Eli tässä taas on käännetty, niin kuin otettu irti kontekstista se asia. Hän ei puhu mistään väkivallasta ketään kohtaan. Mutta tässä tulee se klippi. Term that related to energy. We're going to put a 100% tariff on every single car that comes across the line. And you're not going to be able to sell those cars. If I get elected. Now, if I don't get elected, it's going to be a bloodbath. Let's remember, Charles. Eli tuossa oli se konteksti. Eli autoteollisuudelle hän tekee hyviä juttuja. Jos häntä ei valita, niin siitä tulee verilöyly. Eli autoteollisuudelle tulee verilöyly. Charlottesville. There were fine people on each side. Very fine people on both sides. Tässä on tästä on mitä niinku Trump on vedetty, että hän olisi sanonut, että jotkut natsit on mukavia ihmisiä, ja sitten se on käännetty nyt, että molemmilla puolilla oli mukavia ihmisiä, eli siinäkin konnotoidaan, että natsit olisi mukavia ihmisiä, mutta tässä tulee se koko konteksti tästä aiheesta. Tämä on tämä vanha juttu, mitä on toistettu koko ajan Trump sanoo näin. Sitten sanovari siksi on yksi valhe ja niin edespäin. Very fine people on both sides. And I'm not talking about the neo-Nazis and the white nationalists, because they should be condemned totally. Tim Walz. No niin, eli siinä se tuli. Eli siellä on ollut mukavia ihmisiä molemmilla puolilla, mutta hän ei puhu niistä neonatsista ja muusta, ne pitää tuomita. Mutta hän kertoi sitä sitten, oli vähän pitempikin se, mistä Trump puhui siinä. Niin se puhui, että siellä molemmilla puolilla oli erilaista porukkaa. Sama silloin, kun oli näissä koronamielenosoituksissa, siellä oli pari jotain Odinin tyyppiä.
Ja sitten niistä oli otettu kuva, että siellä on äärioikeisto joku mielenosoitus. Ei se ollut mikään äärioikeisto mielenosoitus. Se edusti ehkä niin kuin prosenttia niistä ihmisistä. Siellä oli joku 3 Odin tyyppiä. Sitten siellä oli vanhuksia ja lapsia ja muuta. Niin kuin, et siellä oli mukava porukka suurin osa. Samalla tavalla tässäkin oli vääristetty se ja otettu irti kontekstista. Mä en tiedä, miten Suomen media pystyy ja kehtaa tekemään noista mielenosoituksista tommoista niin kuin valheellista juttua. Mutta se oli se korona-aika, niin porukka varmaan ymmärtääkin, miksi silloin oli. Koska kaikki koitettiin pakottaa ottaa se piikki, tai ihmiset koitettiin saada fasismia alle. Mutta onneksi ihmiset taisteli vastaan. Eli liittykää oikealle puolelle. I are both gun owners. We're not taking anybody's guns away. Let us finally pass an assault weapons ban and universal background checks and red flag laws. Emme ota aseita pois ja sitten pari kuukautta ennen otamme aseet pois. Ja sitten Kamala Harris muun muassa sanoi, että hänen näkökulmansa eivät ole muuttuneet. Sekin oli yksi valhe. Tämäkin todisti sen, niin kuin tässä on aivan niin kuin ihme meno. Kaikki on just toisinpäin, mitä media antaa kertoa. Mediahan on ottanut nyt sillä tavalla, että Trumpista edelleenkin sama juttu kuin silloin 2016 oli, kun Trump oli Hillary Clintonia vastassa. Aivan samanlainen uutisointi, eli uutisoidaan, että aivan Kamalalla oli aivan ihana puhe, pyyhki Trumpilla mattoa. Tällainen otsikointi ja sit kirsikka poimitaan joku, ei niin kuin oikeastaan edes kerrota, mitä Kamala sanoi siinä, vaan luonnehditaan jotain, että Kamala oli niin selkäsuorana, niin ihana ja näytti, niin loisti hyvää energiaa ja hymyili ja tällaista näin, bla bla bla. Ja sitten hyökätään Trumpia kohtaan. Ja 8% Trumpia kertomista uutisista on negatiivisia, se negatiivinen uutinen pitää kaivaa vaikka perseestä. Ja sitten kun Trump kertoo asioita, niin sen takia pitää irrottaa kontekstista asiat, että saadaan se negatiivinen juttu. Ja kamalaa sitten lellitään ja pidetään kauhean hyvänä ehdokkaana. Yhtäkkiä se on niin kuin maailman paras ehdokas, mitä voi olla. Aikaisemminhan se oli Joe Biden ja media kertoi, että onhan Joe Biden ei todellakaan ole huonossa kunnossa. On elämänsä kunnossa, kuule, ei ole yhtään dementoinut tai mitään. No sitten kun asiat tarpeeksi meni eteenpäin, porukka heräsi siihen, niin oli pakko vaihtaa ehdokasta sitten. Ja eli siellä taustalla on niin kuin näet, okei, Biden ei ollutkaan hyvä ehdokas. Otetaan Kamala tähän näin. Kunhan Trumpista ei vaan tuu pressa. Tämä on se juttu. Ne koittaa kaikilla mahdollisella tavalla huijata tässä näin. Ja, eli nyt on tämä, että valehdellaan, että Trumpi valehtelee, on se yksi tapa, millä tavalla ne koittaa huijata. Ja sitten niin kuin Kamalan valheista ei kerta mitään. Ja itse asiassa nämä valheet, mitä väitetään, että Trumpi valehtelee, niin on itse asiassa median ja Kamalan valheita. Eli selviää, että Trump olikin oikeassa. Tässä on taas niin kuin aivan samanlainen taisto menossa. Enkä väitä sitä, että Trump olisi täydellinen. Trumpilla on omat heikkoutensa. Se tykkää sanoa asiat suoraan niin kuin se ajattelee. Mun mielestä se on myös vahvuus, koska Kamala on taas toisinpäin. Se esittää paljon, sillä vaihtuu aksentti niin kuin eri alueilla. Ja sitten tässä on porukka, eihän se noin ole. Toi on kauhean rasistista sanoa noin ja muuta. Mutta jos te menette katsomaan, niin kuin, että se petää jossain Coloradosta, jossain puheen, jossain eri paikalla puheen, ja sitten siellä piti siellä, missä oli niinku enimmäkseen niinku tummaa väestöä, niinku siis tietyllä alueella vaikka asuu vaikka 100 000 ihmistä, niin siellä on suuri osa on tummia. Niin jännästi hänen aksentti oli muuttunut siellä. Jos katsoo vertaa hänen, miten hän puhuu jossain toisessa rallissa, kun toisessa paikkaa, niin kyllä hänen aksentti aivan selvästi muuttuu siellä. Eli hän esittää toista henkilöä, mitä hän ei ole. Ja se on epäaitoinen merkki, ja mun mielestä mä en semmoista haluaisi niin kuin itse äänestää, jos tämä olisi niin kuin Suomen juttu. Onneksi meidän ei tarvitse valita tätä ehdokasta näistä, ja tämä on kyllä aikamoista juttua, mä en olisi halunnut tehdä tätä videoa edes, mutta mun on pakko nyt selvittää näitä median valheita, koska kyse ei ole nyt politiikasta ja siitä, on kumpi on parempi, Kamala vai Trumpi. Tämä ei olisi meidän juttu, koska me ei tarvitse, niin kuin, nämä on Amerikan presidenttiehdokkaan, ei liity millä tavalla Suomeen. Mutta se, mitä mä haluan tässä käydä läpi, on just sitä, että paljastaa sitä, että meidänkin media edelleenkin jatkaa valehtelua, ja amerikoissa media valehtelee. Meidän media ei tee mitään muuta kuin kopioi ne Amerikan median valheet. Ne ei tee mitään tutkimustyötä tuossa taustalla. Ne ei selvittänyt hanhi, koiraa, kissakeissiä. Sian pääkin oli irrotettu. Se on niin kuin, aivan valtavasti on todisteta, ja se on silminnäkijöitä. On pidätettyjä ihmisiä, poliisit on ollut paikalla, on poliisin bodycam-nauhoitteita, siellä on paikalliset huolissaan pitänyt puheita siellä City Hallilla ja niin edespäin. Eli tämä
jos joku tyyppi jossain virastossa väittää, että se ei ole totta, niin se ei todellakaan, se ei riitä faktatsekkaukseksi se. Kun tässä on luotettavia raportteja useimmilta tahoilta, itse asiassa se pitäisi saada potkut, ketä näin on väittänyt, ja nämä ABC-toimittajat pitäisi saada potkut. Ja Iltalehden toimittaja, joka kopioi tämän uutisen vaan tänne suoraan tällaisenaan, niin kuin jostain amerikkalaisesta lähteestä, eikä tehnyt mitään omaa tutkimustyötä. Eli Anne Salminen, niin mun mielestä tämmöinenkin henkilö pitäisi saada potkut. Vähintäänkin hänen pitäisi tehdä uusi artikkeli, jossa Trump, he syövät kissat, Trump oli oikeassa. Semmoinen, ja sitten sanotaan, että Harris oli väärässä, Trump oli oikeassa ja media oli väärässä myös. Pyydämme anteeksi, tässä on totuus, sitten näyttää vähän niitä klippejä. Se olisi se, mitä media voisi tässä tehdä. Eli ei tässä sen ihmepää. Tämä on aina, mitä Kamala tähän asti on voinut tehdä. Kamalan kortit on se, että hän on tumma, musta nainen omien sanoisen mukaan. Ja hän on tämmöinen iloinen ja nauraskeleva tyyppi. Hänellä ei ole mitään pohjaa, hänellä ei ole mitään suunnitelmia, hänellä ei ole mitään taustaa. Sitten hän syyttää, että Trumpilla ei ole suunnitelmaa. Trumpilla on vain konsepteja suunnitelmasta, mutta mitä hänellä on? Ei mitään. Hänellä ei ole mitään ammattitaitoa. Trump on 4 vuotta ollut jo presidenttinä. Ja nyt kun Kamala on ollut varapressana, niin USA:n talous on huonompana, mitä koskaan on ollut. Ja Kamala lupaa kovasti, että nyt korjataan niitä ongelmia, mitkä hän nyt vasta myöntää. Aikaisemminhan Kamala ei edes myöntänyt niitä ongelmia, vaan hän kertoi silloin, että kyllä nyt Bidenin kautena menee, tämä on Bidenomics, kaikki toimii todella hyvin Bidenomics, kaikki on täydellistä, tiedätkö, ei täällä mitään ongelmia ole. No nyt kun on vaalit menossa, niin olisi vähän pitänytkin myöntää niitä ongelmia, okei, no on ongelmia, mutta me tullaan korjaamaan ne, hän korjaa ne ongelmat. Miksei hän tee nyt mitään niille, koska hän on siellä ollut jo 3,5 vuotta, niin tekisi nyt jonkun, hei, niin kuin Trump tuossa väittelyssä hyvin puhukin siitä, että me herättää se Bidenin 4 aikaa yöllä, meet sen herättää ja sitten sanoo, että hei, pistät nimi tähän paperiin, että tehdään tämmöinen juttu. Hän on kuitenkin varapressa, hänellä on suuri valta siellä presidentin kanssa, niin miksei nyt tee asioille jotain. Nyt olisi aikaa niin kuin todistaa, että hän pystyy oikeasti tekemään, mutta ei hän tee mitään, hän ei tarkoitus ole tehdäkään mitään. Hänen takki on kääntynyt koko ajan monta kertaa monissa eri asioissa ja ei kielletä aseita, kielletä aseet ja niin edespäin, niin jos hän on nyt siinä ei kielletä aseet vaiheessa, niin kyllä se tietää, että missä vaiheessa on sitten kun hän pääsee, jos hän pääsisi pressaksi, niin hän tulisi kieltämään aseet. Mutta tämä on aivan selkeä, että Trump on paljon suositumpi, jos katsotaan jotain Twitterin seuramääriä, niin Trumpilla on 4 kertaa enemmän vai 3 kertaa enemmän siellä. Jos katsotaan, niin kuin, mitä TikTokia laitettiin, sinne laitettiin toi molempien loppupuheen ABC-kanava laitto sinne, eli se oli neutraali, se on uutislähde, niin laittoi Trumpin loppupuheen ja Kamalan loppupuheen, niin siinä oli Trumpilla 3-4 kertaa enemmän katseluita ja enemmän tykkäyksiä, ja Kamalalla oli 3-4 kertaa vähemmän katseluita ja 3-4 kertaa vähemmän tykkäyksiä, ja sitten menin katsoa Kamalan kommentteja vaikka, niin suurin osa oli siellä kritiikkiä. Eli sitäkin näkee se homma jo, ja niin, tämä on vähän sama juttu kuin silloin kun Bidenin kanssa oli, että katsotaan nyt, koittaako ne taas huijata vaaleissa vai ei, ja tästäkin ne on toistettu monta vuotta, että mitään todisteita ei ole. Se on jännä, että mitään todisteita ei ole, mutta mä oon tehnyt semmoisen 1,5-tuntisen dokkarin tai 1,5-tuntisen niin kuin videon, missä on, mä en puhu siinä mitään siinä videolla, mutta siinä on niitä todisteita, mitä ei pitäisi olla, niin niitä on 1,5 tuntia siinä erilaisia klippejä ja juttuja, missä on näytetty, miten siellä on huijattu ja erilaisia juttuja. Niin on silminnäkijöitä siinä myös. On tyyppejä on jäänyt kiinni huijamisesta siellä, eli on, niin kuin, on syötetty ääniä sinne. Tyypillä on maksettu äänestämisestä. Niitä on todella paljon niitä todisteita, niin jostain syystä niitä ei yhtään mukaan ole. Mä en ymmärrä sitten, miten voi saada 1,5 tuntia materiaalia aikaa, jos se materiaali pitäisi olla 0 minuuttia, mutta tämä on se sama homma, mitä ne koittaa siellä. Eli ne toistaa sitä valhetta koko ajan, sitten vaan ainoastaan tyhmemmät uskoisivat, että okei, vaaleissa ei huijattu, ei ole todisteta, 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 vaaleissa ei huijattu, ei ole todisteta. Sitten kun se sanoo ne samat valehtelevat lähteet, CNN, ABC ja muut, mitkä siellä on aina sanonut, niin sitten porukkaa uskoo siihen valheeseen, mutta sitten samaan aikaan sieltä aina pieni sivu herää, että hei, mutta nämä valehtelevat, mä en usko mihinkään enää, mistä puhuu. Oho. Nämä valehtelevat, mä en usko enää mihinkään, mistä ne puhuu.
Luultavasti tämäkin nyt tuli, jos olette vielä asti luottanut Iltalehteen, niin nyt on aika sitten ehkä vähän kritisoida, miettiä sitä, koska tämä ei todellakaan ainut juttu, mistä Iltalehti on valehdellut. Ja te tuutte huomaamaan, miten tämä sama homma jatkuu tämän koko ajan. Iltalehti, Iltasanomat, Yle, kaikki tulee hyökkäämään koko ajan Trumpia vastaan, ja sillä ei ole väliä, onko se juttu totta vai ei, vaan he mielellään sitten on valheiden mukana, kunhan se on Trumpia vastaan olevaa juttua. Heille on ihan sama, kenestä tulee pressa, kunhan se ei ole Trumpi. Eli tämä ei ole todellakaan millekään puolueellista tai puolueetonta tai neutraalia uutisointia, vaan tämä on tarkoituksellista valehtelua ja vääristelyä, ja missä on puoli valittu taas. Eli tässä on semmoinen Trumpi-psykoosi päällä, Trumpi-viha, Trumpi-fobia on päällä vieläkin valitettavasti, ja siitä ei nähdä ohi. Tai sitä koitetaan luoda myös sitten ihmisille. Tuolla Twitterissäkin monet kommentoivat, että no Trumpihan on tyhmä, se on aina hullu ja kaikkea, koska ne on mennyt tähän median hypnoosiin mukaan. Tämmöisiä uutisia, kun koko ajan toitotetaan ne ihmiset, jotka ei tutki näitä taustoja, vaan katsoo vaan näitä uutisia, niin nehän uskoo sitten näihin. Ja sitten ne rupeaa puolustamaan sitä näkökulmaa. Jopa tämmöiselle videolle, niin mitä mä laitan, niin jakakaa tätä videoa ja pistäkää tätä muuten eteenpäin sitten joka puolelle. Niin varmasti tähänkin sitten tulee, kun tämmöisen videon pistää ja kertoo, että hei, tässä on nyt todistettu, että se eläintensyöntikeissi olikin totta, niin ihan varmaan tulee niitä Trump-psykoosissa olevia kommentoimaan siihen muutamia, jotka on siinä, että ei pidä paikkaansa, älkää levittäkö disinformaatioa, ja ne ei suostu edes katsoa tätä videoa. Mä tiedän, että muutamia tulee olemaan sillä tavalla. Mutta jos tämä herättää edes muutaman lisää, niin se on aina sen arvosta. Ja tässä ei nyt tarvitse käännyttää ketään suomalaista äänestäjä Trumpia, koska se ei ole mahdollista. Mutta tämän tarkoitus on herättää ihmisiä sille, että meidän media edelleenkin valehtelee, varsinkin jos ne lähtee tuon amerikkalainen media, niin 99% kaikki, aivan kaikki tämmöiset, ihan kaikki uutiset siellä on bullshittia. Ja kyllä en ole moneen vuoteen mediaa seurannut. Mä en katso telkkaria, en lue lehtiä, näitä medialehtiä. En tutki niiden nettisivuja enkä muuta. Ainoastaan jos Facebookissa tulee joku vastaan, niin jos mä huomaan otsikosta, että se on selvä valhe, niin mä ehkä sitten avaan sen ja sitten käyn sen läpi, että miksi se on valhe. Se on niin kuin ainut, miltä tavalla mä näihin, niin kuin, miten mun tietoisuuteen tulee näitä on jossain Facebook-seinillä, kun tyypit laittaa. Älkää jakako näitä uutisia myöskään, koska mä en suostu joka aina, mitä Iltalehden juttuja muuta. Mieluummin mä otan sitten kuvan siitä, ja sitten mä pistän sen kuvan Facebookiin ja kommentoin, että hei, tää on valhe, niin että ei ne vaan saa yhtään klikkauksia. Mä tiedän, että Iltalehden, Iltasanomien, näiden kaikkien feikki-iltapaska-uutisten katsojat koko ajan vähenee. Ja nythän ne hyökkäs ylilautaa vastaan tässä viimeksi, että olikohan Yle vai Iltalehti vai ketä oli, että luultavasti ylilauran seuraajaluvut on suurenneltu. Ja kuulostaa vähän kateelliselta, kun musta tuntuu, että heidän seuraajamäärät on laskenut nyt todella valtavasti, nyt ne koittaa hyökätä sitten ylilautaa vastaan, koska ne ehkä pelkää menettävänsä mainostajia, ehkä on menettäneet jo mainostavia mainostajia. Ja mä olisin hyvin kriittinen tässä vaiheessa myös niiden luvuista, koska siellä saattaa olla, että jos ne näin paljon valehtelee uutisissaankin, niin miksi ne valehtelisi sitten Iltalehdet ja muut omissa mainoksissaankin, tai omista luvuistaankin. Ja jos mä olisin mainostaja, niin en kyllä enää ainakaan Iltalehdellä, Iltasanomissa ja Ylellä en mainostelisi. Ylessähän ei pysty mainostamaan, mutta mulle ei näy tässä yhtään banneria tässä Iltalehdellä. Mulla on kyllä semmoinen, mä käytän Premium-sovellusta, niin se ei näytä noita mainoksia kyllä muutenkaan, mutta valitettavasti näin, ja kyllähän tiedätte, ketkä näitä lehtiä myös rahoittaa, tuosta koajasta huomattiin jo se, ja jos menee tuonne kauppaan, ja siellä on Iltasanomia Iltalehdellä se banneri, missä on sitten, tai standi, mikä se on, niitä on niitä juttuja välillä ikkunassa, ja sitten on näitä standeja, missä on se kansi. Niistähän näkee, 9% on, oletko huomannut tämän sairauksen merkin juttuja. Niin siitä voi päätellä, että ketä sitä rahoittaa. Ne, ketkä hyötyy tästä paniikista ja lääkemyynnistä ja muusta, niin ne rahoittaa. Mä pystyn sanomaan aivan faktuaalisesti näin, ihan loogisesti päättelemään. Ei ne muuten, ei siinä olisi mitään järkeä muuten 9% päivästä, kun ei ihmisiä kiinnostaisi.
Luuleeko, että se myy lehtiä, että joka päivä sua pelotellaan, että lukee, että tässä on diabeteksen oireet, niin kuin, että pelkää lisää. En mä ainakaan, ei tekisi mieli ostaa sellaista lehteä, missä on tuommoinen kansi. Vaikka joskus sanottu, että pelko myy, niin musta tuntuu, että se on bullshitti. Pelko, pelolla saadaan rahaa, kun siellä on taustalla ehkä kuin rahoittaja, mutta se ei tule niiltä asiakkailta. Vaan siinä koitetaan aivopestä niitä asiakkaita siihen näkökulmaan. Ja siellä on joku, ketä maksaa sitä aivopesusta. Eli tämä oli tämmöinen video. Jakakaa video eteenpäin, tässä saa tykätä niin edespäin. Jos haluaa tukea tätä toimintaa, tiedätte, mitä se onnistuu, jos haluaa rahallisesti tukea. Ja mitäs muuta, en mä tiedä. Tilatkaa kanava, jos et ole vielä tilannut ja niin edespäin. Nähdään tulevilla videoilla. Tämä oli tämmöinen video. Vespa kuittaa. Se on morjens.